Terve. Mä olen entinen palomies ja nykyinen riskienhallintapäällikkö Mikko. Ja tällä videolla mä kerron teille tarinan tyypillisestä palokuolemasta. Tämän videon aiheena on alkoholi ja tupakka ja se, miten ne on vaarallinen yhdistelmä palokuolemien kannalta. Ja me lähestytään tätä aihetta tosiaan tarinan kautta. Ja mä luen teille otteen yhdestä kauan sitten kirjoitetusta blogitekstistä, joka on julkaistu Satakunnan pelastuslaitoksen blogissa. Ja se käsittelee palokuolemaa. Kuunnellaan hetki ja sen jälkeen mennään ohjata kampiksen opetusmateriaaleihin, joka kertoo lisää tästä teemasta. Raskas työ vaatii raskaat huvit, murahti parrakas mies. Lähipubissa oli työkavereiden kanssa vietetty perinteiseen tapaan perjantaita maailman menoa pohdiskelle. Illan aikana oli tullut puitua kaupungin liigajoukkueen edesottamukset, firman uuden työjohtajan ammattitaito ja paljon muuta. Valomerkkiin asti jatkunut huvittelu ja viikon työt olivat vaatineet veronsa ja mies tunsi olonsa väsyneeksi. Väsymystäkin voimakkaammin vaivasi kuitenkin nälkä. Juomapuolesta oli huolehdittu liiankin kanssa, mutta kun lopulta oli lähdetty etsimään purtavaa, todettiin, että turhan moni lajitoveri oli samoissa ajatuksissa. Jonottaessa olisi mennyt ikä ja terveys, ajatteli mies. Ja kaivoi jääkaapistaan kattilaan 6 perunaa ja 1 makkaran. Vielä hanasta vettä herkkujen päälle ja ei kun pöperöt liedelle kiehumaan. Paljon nopeammin tämä on vatsassa kuin lähiräkälän pizza. Ja pianhan se ruoka valmistuu. Noin 20 minuutin kuluttua perunat olisivat pureskeluvalmiita ja makkarakin irvistää ja komeasti molemmista päistä. Mies kuitenkin kuorsaa partataristen sohvalla. Puoliksi poltettu tupakka putoaa lattialle sanomalehden päälle. Vesi jatkaa kiehumistaan, kunnes viimeinenkin pisara katoaa höyrynä ilmaan. Keitinperunat muuttuvat paistetuiksi ja rasvainen makkara tirisee kattilan pohjalla. Humalan huuruisessa unessaan mies jo seikkailee nuoruuden unelmissa. Tupakan sytyttämästä lehdestä nouseva savu tavoittaa katon ja peittää alleen palovarottimen, josta paristo on poistettu jo vuosia sitten. Pian liekit nuolevat jo verhoja ja koko huone täyttyy mustasta savusta. Mies ei kuitenkaan herää, ehkä enää milloinkaan. Suurin piirtein näin etenee tarina varsin tyypillisestä palokuolemasta ja valitettavasti näitä tilanteita on tullut mulle myös vastaan oman uran aikana. Alkoholi, erilaiset muut päihteet ja tupakointi on oikeasti vaarallinen yhdistelmä. Tämän voi jokainen varmasti päätellä myös noista näytöllä näkyvistä lukemista. Eli tulipaloista kuolleista miehistä 75% ja naista 65% on ollut onnettomuuden tapahtumahetkellä alkoholin tai muiden päihteiden vaikutuksen alaisena. Mekanismi näissä on se, että henkilö yleensä nukahtaa päihteissä ollessaan ja silloin kädessä ollut tupakka tai uunissa ollut ruoka aiheuttaa tulipaloja. Usein juuri näissä tapauksissa myös se palovaroitin puuttuu. Joku teistä saattaa vielä muistaa, kuinka edellisessä videossa mä kerroin, että 40% palokuolemista asunnossa on ollut palovaroitin rikki tai sitä ei ollut ollenkaan. Mä jätän nämä faktat teidän pureskeltavaksi, enkä nyt lähde edes listaamaan niitä keinoja, miten välttää kuvatun kaltainen tyypillinen palokuolema. Saatte miettiä ratkaisut tähän ihan itse. Lisäksi jätän teille ikään kuin kotitehtäväksi selvittää, että miten tupakoinnista johtuviin tulipaloihin on pyritty vaikuttamaan lailla ja säännöksillä. Vastauksia voitte vaikka kirjoittaa tuohon alle kommenttikenttään. Nyt me kuitenkin jätetään nämä päihdeasiat taakse ja siirrytään seuraavaan teemaan, eli sähköpaloihin. Siitä lisää seuraavassa videossa. Nyt kuulemiin.